Rakennustyömaan siisteys ei ole vain ulkonäköasia. Se on investointi turvallisuuteen, tehokkuuteen ja vastuullisuuteen. Raxor Oyn työmaasiivous ja jätteiden syntypaikkalajittelu pitävät työmaan järjestyksessä ja työntekijät turvassa. Siistit kulkureitit ja pölyttömät tilat ovat yhtä kuin vähemmän tapaturmia ja sairaspoissaoloja. Oikealla lajittelulla jätekulut pienenevät, kierrätysaste nousee ja lakisääteiset vaatimukset täyttyvät. Hyvin hoidettu jätehuolto tukee TR-mittauksen tavoitteita ja vahvistaa yrityksen mainetta vastuullisena toimijana. Puhdas ja turvallinen työmaa on tehokas työmaa, ja se näkyy myös tuloksessasi. Siisteyttä, joka tekee työmaasta paremman paikan kaikille. Raxor. Me välitämme. Oikeasti.